Sinulta nyt M16, kun mä en oikeastaan en, mä otan ennemmin toi. On herra Radenwave. Mä kyllä haluan tätä M16, sitä on paskaa se. Jos mulla on joku... Toi, mä en luota silti teihin, tiedän oman tilanteen. Toinen M16, jes. Toi hauli. Mitä helvettiä? Ei oo. Elikkä M16 tää. Mitä helvettiä? Mulla tänne. Mä tiesin! Siis mun on pakko myöntää, mulla on kai semmonen tunne, että nyt se on Ville. Mä en tiedä miksi se oli vaan niinku, mut semmonen niinku jännä vaan ihme fiilis. Mitä vittua?